Moikka ja tervetuloa taas kanavalle katsomaan meidän videoita. Tänään minä ja Maria esitellään vähän kaunokirjallisuutta ja tietokirjallisuutta semmoisina mukavina teemapaketteina, että tämä oli oikeastaan aika vaikea haaste löytää kauno plus tieto, semmoiset, jotka liittyisi yhteen, että ne vähän niin kuin keskustelisi keskenään itse kirjat. Oliko sulla vaikeuksia löytää? No ei periaatteessa, mutta olin sattumalta, mä olen lukenut näin jo aikaisemmin, niin mä olin sille valmiiksi silloin, kun olin lukenut, niin silleen, että se tulee mieleen se yksi kirja, ja sitten se oli niin vähän sille jo valmis tehtäväksi. Sen takia ehkä tämä video niin rupesi tulemaankin, että toisilla oli jo ideoita. Mutta hyvä, että sulle se oli helppoa, kun musta tuntui taas, että joko mä löysin hyviä tietokirjoja tai sitten hyviä kaunokirjoja, mutta sitten niiden parittaminen ei ihan onnistunutkaan, mutta katsotaan, että minkälaista työtä ollaan tehty. Elikkä mitäs sä löysit? Joo, eli mulla on isona aiheena ilmastonmuutos, mutta sitten ehkä vielä siitä semmoinen spesifisti, miten se on niinku veteen vaikuttanut. Miten vesi liittyy ilmastonmuutokseen, miten se on aikojen saatossakin jopa vaikuttanut. Mm. Eli tietokirjana mulla on Andri Snær Magnasonin Ajasta ja vedestä. Ja tää on semmoinen kevyesti tieteellinen, mutta semmoinen hyvin henkilökohtainen ja ehkä osittain jopa filosofinen teos siitä, että miten ilmastonmuutos on vaikuttanut. Erityisesti siis Magnusson on tietysti islantilainen ja miten se on niin Islannissa näkyy, koska siellä miten nopeasti jäätiköiden sulaminen on vaikuttanut siihen, miten koko niin se maa on muuttunut. Mm. Ja tässä on tosi mielenkiintoista se, että miten hyvin se on saanut, koska joskus kuulee näitä, että mitä tapahtuu niin 100 vuoden päästä, 50 vuoden päästä. Ja se, kyllä sä niin hahmotat sen ajan, mutta jotenkin se tuntuu, että se on pikkasen kuitenkin etäinen. Mm. Mutta tässä se puhuu koko ajan niin sukupolvikokemuksista, että mitä sen isovanhemmat on voinut tehdä ja mitä sen lapsenlapset todennäköisesti ei voi enää tehdä, koska se maailma muuttuu siinä ajassa jo niin paljon. Mm. Tuli tästä aiheesta mieleen, että nythän on käynnissä valtakunnallinen ilmastolukupiiri. Katsotaan, pystytäänkö sitä Kajaanissa järjestämään, mutta jos asutte jossakin toisella paikkakunnalla, niin kattokaa ehdottomasti, että onko teidän paikkakunnalla sitä, tai sitten, että netissähän on tämmöisiä virtuaalisia lukupiirejä, että saattaa olla, että ilmastolukupiirejä löytyisi myös tämmöisenä etäversiona, niin tuli vaan mieleen näistä sun kirjoista, että ne taisi olla siellä listoilla, niin hyvin paljon mahdollista, joo. Vinkki. Kyllä. Tosiaan näistä mun kaunokirjalliset versiot on Risto Isomäen kirjat Sarasvati hiekkaa, joka on aika vanha jo tässä vaiheessa, alkaa olla melkein 20 vuotta sen julkaisusta, ja sitten sen itsenäinen lisäosa, joka tuli viime vuonna, Verenpaisumuksen lapset. Ja näissä kummassakin on Sarasvati hiekkaa sijoittuu aika lailla niin kuin nykyaikaan ja siihen, mitä tapahtuu tulevaisuudessa, mitä se vaikuttaa. Mutta siinä tutkitaan tämmöistä ihan oikeasti Intian länsirannikolta on löytynyt sieltä merenpohjasta semmoisen suurkaupungin rauniot. Ja tässä kirjassa yritetään niin pohtia sieltä, mitä niillä on tapahtunut aikanaan 10 000 vuotta sitten, mitä siellä niin on. Tosiaan Isomäellä on monesti semmoisia konsepteja, jotka on ihan oikeita tai oikeita löytöjä, mutta sitten se, mihin se päätyy niissä, niin ne on ihan puhtaasti semmoisia kaunokirjallisia tuotoksia, että se, mitä tässä esitetään siitä, mikä niiden kohtalo olisi ollut, niin todennäköisesti ei ole. Mä oon aika varma, että mä luin jonkun tutkimuksenkin jopa aikanaan siitä, että miten niin tutkijat oli silleen, että ei, tämä ei pidä paikkaansa, ei. Mutta se on mielenkiintoinen. Ja sitten tässä mennään siihen, että mitä sitten tapahtuu niin tulevaisuudessa ja miten ne linkittyy toisiinsa. Joo. Ja sitten Verenpaisumuksen lapsissa ollaan siellä 6600-luvulla ennen Kristusta. Ja mitä siellä on niin tosiaan tapahtunut ja miten se on vaikuttanut. Mutta se on tosiaan ihan, että voit siirtyä lukemaan suoraan Verenpaisumuksen lapset, ei tarvitse lukea Sarasvati hiekkaa ensin. Okay. Mutta siellä on sitten siinä, kun on tämä meidän lähitulevaisuus taas, niin siinä käydään läpi uudestaan sitä, mitä täällä tapahtui. Mutta siihen pääsee täysin niin mukaan, mutta jos haluaa vähän niin sen avaramman ja ehkä enemmän, niin kuin, mikä johti siihen, mitä tapahtuu, niin sitten kannattaa tsekata tuo Sarasvati hiekkaa, niin joo, sieltä selviää se. Tosi mielenkiintoista. Ja justiinsa luin jonkun artikkelin, että miten skifikirjallisuus on vaikuttanut siihen, että miten oikeassa maailmassa on tehnyt keksintöjä niiden skifikirjailijoiden visioiden perusteella. Niin periaatteessa tässä on sitten taas toisinpäin, että se oikea historia, oikeat asiat vaikuttaa siihen, että niin kuin luodaan niitä kertomuksia, että mitä siellä olisi voinut tapahtua. Ja niin kuin, se on mielenkiintoinen tämmöinen. Joo, siinä on vähän semmoista niin kuin vaihtoehtohistoria, mikä on itse asiassa on siis myös skifin osa siitä. Ja se on ihan mielenkiintoista, miten, niin kuin, mitä ihmiset kehittelee ja mihin ne perustaa sen. Ja Isomäen kirjoista löytyy aina sitä lopusta semmoinen pieni niin kuin
mitä oikeasti tapahtui, mitä oikeasti tiedetään. Mm-hmm. Ja se vähän niin kuin jo siinä itse sanoo silleen, että tämän mä oon kehittänyt tähän vaan, niin kuin, koska musta se kuulosti siistiltä ja mahdolliselta. Mutta siinä on aina semmoinen niin kuin pieni semmoinen, että hei, tämä ei sitten ollut totta. Tämä on ihan vaan hänen keksintöönsä. Okei, mutta tässäkin niin kuin on sitä tietoaspektia, eli nämä on niin kuin aika hyvä kolmikko tähän meidän teemaan tieto plus kauno aiheeseen. Näin minä toivon. Kyllä. Joo. Mitäs sulla oli sitten? Mulla on tämä vaikeasti löydetty parivaliokko, joka sitten oikeastaan kun vähän mietti, niin se löytyi kuitenkin sitten, tai tuntui semmoiselta luonnolliselta. Eli luin ensin Antti Röngän Jalat ilmassa -kirjan, joka on nuoren miehen tämmöinen autofiktio-kertomus siitä, että kun häntä on koulukiusattu ja miten se on vaikuttanut sitten vähän kaikkea hänen elämässään. Ja tässä kirjan alussa hän on siirtymässä yliopisto-opiskeluiden pariin ja sitten yrittää päästä siellä uusiin ympyröihin. Ja tietenkin kun kokee vähän helpotusta siitä, että pääsee itsenäisesti elämään, mutta sitten ne vanhat kauheat koulukiusaamiskokemukset vaikuttaa siihen, että miten vaikka niin kuin ryhmäytyminen onnistuu tai kun hän menee johonkin porukkaan, niin tuntee heti olevansa se kaikkein huonoin siellä tai jotenkin semmoista sosiaalista häpeää, joka on niin kuin lukijasta tuntuu aivan perusteettomalta, koska hänhän on ollut se uhri tässä, kauhean koulukiusaamisen uhri, mutta sitten taas se hänen päänsisäinen maailma on niin sen trauman muokkaama, että ihan kaikki pienetkin asiat tuntuu hänestä niin kuin tosi vaikeilta ja on paniikkikohtauksia ja muuta. Että, siis todella koskettava kirja ja jotenkin tästä niin kuin huokuu se, että tämä kirjailija on itse kokenut sen kaiken, mitä tässä kerrotaan. Ja tästä mulle tulikin mieleen, että ootko lukenut yhtään tämmöistä autofiktiokirjaa, joka on niin kuin kirjailijan omakohtainen kokemus, mutta se on kaunokirjallisessa muodossa. Varmasti jotain on äkkiseltään muistaneita. Mulla tulee mieleen semmoisia kirjoja, mitkä on viime aikoina tullut, mitkä on mulla niinku lukulistalla silleen, että toi pitäisi jossain vaiheessa tsekata. Joskus on jotain, mutta mä en osaa nyt nimetä niitä. Joo. Kun mä aloin katsomaan, siis Ylellä on semmoinen podcasti kuin Aleksis Kivi, joka on tosi hyvä kaunokirjallisuuspodcasti, niin siellä käsitellään tätä autofiktiokirjallisuutta ja siellä nimetään se hienosti selfie-kirjallisuudeksi. Ja yleensä ne on semmoisia 3-40-vuotiaita tai niinku nuorempia, jotka kirjoittaa tätä selfie-kirjallisuutta. Mä tykkään tästä termistä, koska se kuvaa sitä hyvin, että niinku kirjoitetaan omasta elämästä. Ja sitten mä mietin, että miten siinä sitten saa sen kaunokirjallisen aspektin muuten kuin sitten tosiaan niillä repliikeillä ja vähän sitten ehkä värittämällä, mutta jotenkin se niinku lukee tietokirjana. Mutta näitähän on tullut tosi paljon, esimerkiksi Antti Holman Kaikki elämästäni ja sitten Henrikka Rönkkösen kirjathan on melkein kaikki tätä autofiktiota, tuntuu ainakin siltä. No siis Antti Holman kirjan on lukenut, sinähän nyt on niinku, sitä on ehkä, sanoisin, pikkasen jopa lähempänä kuitenkin tavallaan omaa elämäkertaa ehkä jossain määrin. Että niin sitä en silleen heti niinku osannut, joskus ollut lukenut jonkun semmoisen, muista sen nyt. Mutta niin, jos oli niin selkeästi niin kaunokirjallinen tarina, jossa ei ollut silleen, niin minä edes kertojana. Joo. Mutta siinä oli sitten, niin että tämä tausta oli kuitenkin kirjailijan täysin omia kokemuksia, mutta se oli vaan halunnut siirtää ne niin muille hahmoille, ettei tarvii ihan niin alastomasti kertoa niin omista kokemuksista silleen, että minä tein näin, vaan silleen, eikö tämä mun hahmo teki näin. Kyllä. Esimerkiksi Saara Turusen Rakkauden hirviö on hyvin niin kuin tämmöinen klassikkoesimerkki tästä, jos voi sanoa klassikoksi, kun on niin uusi genre. Ja sitten Tuomas Kyrön Konekirjoitusvaras on kans viime vuonna ilmestynyt aiheesta. Niin näitä nyt tulee hirveästi ja mä mietin, että tämäkin on mielenkiintoinen genre tiedon ja kaunon välimaastossa. Että passaa taas tähän meidän teemaan hyvin. Kyllä. Ja se toinen kirja, minkä otin sitten tähän pariksi, on Harri Virtasen Trauma ja rakkaus, eli Kuinka selviytyä mahdottomasta. Mä jotenkin ajattelin, että tämän kirjan lukenut tai jos on kokenut samoja asioita, tai ehkä tämä kirjailijakin voisi hyötyä tästä, ei ehkä kirjailija, mutta kirjan päähenkilö, sanotaan näin, koska on fiktiivinen teos, niin voisi hyötyä sitten tämmöisestä oppaasta, joka kertoo, että miten sitten päästä yli näistä kokemuksista ja no, terapia ensisijaisesti, mutta ei se haittaakaan lukea vähän aiheesta. Ja tämä on tosi tämmöinen ohkainen
löytyy bibliosta äänikirjana ja 3 tuntia menee, kun kuuntelee sen, niin ei ole, ei vaadi hirveästi aikaa. Ja tosiaan mä eka ajattelin, kun tämä on Trauma ja rakkaus, tämä on kirjan nimi, ja että se kertoo parisuhteesta, mutta se ei olekaan, se on enemmänkin sitä, että miten niin kuin sen niin kuin rakkaus voi aiheuttaa sitä, tai yleensä ne on niitä lähimpiä ihmisiä, jotka varsinkin niin kuin varhaisnuoruudessa niin saattaa aiheuttaa niitä traumoja, mutta sitten miten siitä sitten pääsee eteenpäin ehkä rakkauden avulla. Tälleen ihana Disney-tyyppinen lopetus, mutta eikä pureudu mitenkään syvällisesti aiheeseen, mutta silleen, jos haluaa vähän kosketusta aiheeseen, niin sanoisin, että kannattaa lukea tämän. Joo. Ja niin. Joo, mainitsikin tuossa, toi löytyy äänikirjana, niin piti sanomani siitä, että Ajasta ja vedestä ja Verenpaisumuksen lapset löytyy äänikirjana Ellipsistä myös. Joo. Sieltä pääsee nautiskelemaan niistä. Hyvä. Tämä oli musta hauska haaste etsiä kaunokirja ja tietokirja, että ehkä otetaan joskus uusiksi tämä. Kenties. Joo, kyllä mulla olisi ehkä lisää mielessä myös aiheita, mitä voisi käyttää tähän. Niin. Ja nyt aivot on virittynyt jotenkin sillä tavalla, että no mikäs passaisi tälle. Ja joo. Mutta kommentoikaa, jos teillä on jotakin kivoja kauno plus tietopareja, mitä tulee mieleen aiheen tiimoilta. Ja palataan ensi videolla sitten. Kyllä. Moikka! Moi moi!